kaikilla on oikeus koulutukseen. Euroopan unionin perusoikeusvirasto on osallistunut tukemaan tämän oikeuden toteutumista Suomen romaneille Jyväskylässä LERI-projektissa. Suomeksi paikallinen toiminta romanien osallistamiseksi. LERI-projektin tarkoitus on tarjota mahdollisuuksia, kehittää tiettyjen ryhmien tarpeita ja vaatimuksia vastaavia palveluita. On tärkeää oppia esimerkiksi käyttämään kieltä, joka yhdistää nuoria ja myös ammattilaisia. Kaikki heistä puhuvat suomea. Ei ole kyse siitä, etteivätkö he ymmärtäisi suomea. Mutta heidän kanssaan keskustelevat sosiaaliohjaajat ja sosiaalityöntekijät joutuvat muokkaamaan kieltään ymmärrettävämmälle tasolle. Työskenneltyäni vuosia romaninuorten parissa, olen usein tajunnut, kuinka syvässä heillä on tunne riittämättömyydestä, etteivät he suoriudu opinnoistaan ja pääse siirtymään työelämään, perustamaan perhettä ja menestymään elämässä. LERI-projektissa tärkeää on ollut se, että ohjauksen avulla on mahdollista avartaa mahdollisuuksia nuorille, jotka tulevat erilaisista kulttuuri- tai perhetaustoista. Minä olen Antonia. Olen 7-vuotias. Käyn koulua ja haluan olla isona poliisi. Minun nimeni on Katariina. Olen 6 ja haluan olla isona tanssija. Olen Danielia. Olen 9-vuotias ja haluan olla isona palomies. As a Roma youth myself in romani nuorena ja työssäni romanien kanssa huomaan, ettei meillä ole pitkää perinnettä käydä koulua ja kouluttautua. He tarvitsevat tukea ja muita romaneita, jotka keskustelevat heidän kanssaan ja tukevat heitä ja puhuvat ongelmista vaikkapa koulussa. Ja kun romaninuoret kouluttautuvat, menevät yliopistoon ja saavat töitä, he voivat toimia esimerkkinä nuoremmille. Tämän kaiken ytimessä on yksittäisten romaninuorten ymmärrys itsestään, omasta identiteetistään ja heidän uskonsa omiin kykyihinsä. LERI-prosessin ja tutkimuksen aikana olemme tehneet töitä tämän eteen, yrittäneet muuttaa sitä kaikilla tasoilla, jotta he voisivat todella ymmärtää oman arvonsa ja sen, mitä annettavaa heillä on yhteiskunnalle. Jeesus näkee.